Mihin helvettiin se aurinko meni? Katti. Päivän hydrationit. Tilkka jäi vielä. Ei, pakko se on vetää. Ei kun ei. Sitruuna. Oh yeah, oh yeah. Täytin heidät vedellä, niin kuin saatoit arvata. Keittiö on niin hemmetin convenient, että mun ei tarvii edes liikahtaa tästä tuolilta. Siinä menee aina almondia. Joo. Kreikkalainen jugu, näet saa Lidlistä puolet siitä. Kaneli, sekin on Lidlistä. Sitten murskataan sinne riisikakku. No. Sairaan hyvä juttu. Keksinyt ihan itse. Ehkä se on sit muiden ihmisten mielestä niin huono, että kukaan muu ei ole sitä keksinyt. Touch of honey. Banaanimakusta herraa puoli skuuppia. Tää on ihan sairaan styydi, siis puoli skuuppiikin niin tekee tästä ihan banaanimakuse. Ja mehukeitto. Seuraava kerran kun tilaat Prodea, niin kannattaa tilaa MyProteinilta ja käyttää koodia Valtteri. Saat lähes kaikista tuotteista alennuksen. Tää on ihan käsittämättömän hyvä. Yes. Mihin helvettiin se aurinko meni? Ei oo cool, mutta mä pidän salaja silti näitä lehoja päässä, että on vähän edes semmoista kevätfiilistä. Olipa tyhmästi sanottu. Mä oon yleensä mennyt pyörällä salille, mutta mä tykkään kyllä kaikista eniten kävellä. Se vaan vaatii semmoisen päivän, että ei oo ns kiire mihinkään, että pystyy vetämään sen stressittömästi, koska kumminkin kävely tonne Ruohikseen Ulliksesta kestää semmonen 40 minuuttia. Joo. Noniin, siinä on nyt taas 40 kiloa per puoli. Viime treenissä tuli 2 kertaa 5. Mä ajattelin kokeilla nyt silleen, että mä otan ekas setis 5 ja tokas setis sit mä koitan ottaa 6. Noniin saatana. Vittu se painaa paljon. Vittu. Noniin, 5. Joo, kello on 10:30. Mä en ole tosi pitkään aikaa ollut näin myöhään salilla. Ei tietenkään ihan joka päivä ole mahdollista käydä just tähän aikaan, mutta silloin kun on, niin ihan kiva välillä latailla akkuja, nukkuu vähän pidempään. Ja joo, tuntuu, että on kumminkin vähän erilainen virtaa treenaa. Tuntuu tosi hyvältä. Noniin, otetaan vaan se toinen siitä sitten. Ai saatana. Se oli yksi hikisimmistä toistoista, mitä mä oon elämäni aikana ottanut. Mut joo, tavoitteeseen päästiin. Hyvä.
Ai saatana. Pikku pudotus ja hammerina seuraava setti. Ja toinen setti kybä kevyemmällä. Saatana. Joo. Mä oon itekin vähän sitä mieltä, että toi oli vähän siinä ja siinä toi hauistreeni, että tuliks turhan paljon. Tarkoitus oli lopettaa noihin cable curlseihin, mutta sit mä katsoin, että täällä on niin hyvä valo ja mun vaan niinku pisti silmään toi mutkatanko tossa noin, niin halusin tehdä vähän päälle. Ja nyt tää on semmonen niinku lämmittely kautta esiväsytys. Vedän yhden setin molemmille puolelle tätä. Ei niin kauhean dramaattista, mutta kumminkin aika lailla silleen kumminkin oikeeseen failureen. No, tommoset kevyet puhinat. Eli mä tosiaan vedän silleen, että ekas hauisliikkeessä mä träkkään sitä progressia ja sitten muut liikkeet, niin mä vaan vedän failureen. Mut nyt kun on ensimmäinen varsinainen ojentajaliike, niin mä siinä myös träkkään.
Eli 45 kiloa, viimeksi on tullut 8, sit on tullut 6. Eli ajatellaan vaikka, että mä otan 8 ja sitten 8. Saatana. Ai saatana. Ja muuten jos sä oot kyllästynyt ole salilla niissä sun nuhjuisissa vaatteissa tai muuten vaan haluat upgradea, no anyways jossain vaiheessa tarvit, niin nämä on parhaat shortsit, mitkä mulla on ikinä ollut. Ja tää on mun lempihuppari. Monet on itse asiassa kysynyt multa, että mistä tää on. Niin tosiaan MyProteinilta kaikki. Ja lähes kaikista tuotteista saat alennuksen koodilla Valtteri. Eiköhän me olla valmiita sitten. Okei, vähintään 7. Joo. Kyllä se nyt menee sinne alas.